Tästä pitää ottaa se lähikuva, että näkee, että on se spatu. Sitten esittelyä kyllä. No niin, käyttäen Crash 3 sertifikaatio. Joosen vastus 126 kiloa. 2 suomalaista on kautta historian virallisesti tämän puristanut, 5 tänä vuonna koko maailmassa. Yksi niistä on Teemu Pohjola. Teemu korkkaa tämän paketin. Hei, mulla täytyy olla tilaa sitten tässä kuvauksessa. Täydempi alle. Hei, muistakaa se sulku sit. Hep! Yritä puristaa! Menee! Se hauki. Ja tällä kertaa taploripaikka. Kohta uutta yritystä vähän myöhemmin. Ihan hyvä. Tällä kertaa, mutta vaikka uudestaan sitten. No siinä voi yrittää niin kuin. Ota uudestaan sitten tehdä heti perään. Laita seikkailee tässä. Noristetään käyttää tuusta. Nopeammat asetta. Tarkasti. No niin, täällä mennään. Perkelee. Purista! Hep! Anna mennä nyt! Mulla on outo riitä voimaa. No, ei tällä kertaa ei mennyt. Hyvä yritys. Hyvä Tomi. No meillä on jo iso juttu silloin, kun siihen saa luvan kokeilla. Siihen pitää olla aikaisempia näyttöjä. Kuka vaan ei pääse sitä serttiä yrittää. Se myönnetään kumminkin tuolta Kaliforniasta se lupa, että hän on näytöt antanut, että se on jo ihan hyvä saavutus, että se pääsee yrittämään.